Siihen kuvaan. Ja 214 Nauja Viini. Ja toi on vielä vinossa tuo ehkä. Tiedätkö miten se vinoa tästä? Tai niinku mä jotenkin, mä saan sitä tekemään. En mä ehdi. Mä lähden tuolta. Ja sitten mä asun ohikin, jos mä en ohjaa sitä tarvii, koska sit se varsinkin ryysyy, kun se jää. Se hyppää silleen, että se maalla mihin se tulee.